Moro on maanantai-arvostelun vuoro, ja tänään arvostelun vuorossa A Certain Justice, tiedetään toisella nimellä myös Puncher Wounds. Elokuva on siis vuonna 2014 valmistunut elokuva, joka itse asiassa piti valmistua jo vähän aikaisemmin, mutta niin mä en löytänyt mitään syytä, että minkä hiton takia tämä elokuva kesti hyvin pitkän aikaa. Kestää valmistua. Nimittäin jopa näyttelijä Cooley, joka näyttelee tässä pääroolia, niin sekin jo pitkän aikaa halusi niin kuin tämä elokuva pikkuhiljaa tulla valmiiksi ja vähän äkkiä. Nimittäin Cooleylla on niin kuin täydet odotukset tämän elokuvan kohdalla. Se oli näinkin sanonut itse asiassa, että tämän elokuvan Wikipedia-sivustolla, joka kulkee vielä nimellä Puncher Wounds 2014, niin se sanoi siellä näin, että kun se on tämän elokuvan vuodesta 2009 halunnut tehdä, niin se kuvailee tätä elokuvaa niin kuin, että First Blood kohtaa No Country for Old Men. Vain just selvä. Mutta elokuvan lopusta se kyllä huomasi, että se rupesi menemään vähän sinne Rambolun puolelle, mutta se ei haittaa ollenkaan. Nimittäin tykkäsin tästä elokuvasta heti alusta saakka, kun näin tämän elokuvan ensimmäisen kerran. Nyt mä näin tämän tarkkaan kaksi kertaa. Ihan hemmetin elokuva. Ei niin, ennen kuin aloitetaan niin tiedoksi, että tästä tulee niin kuin siitä, paljastuksia tästä elokuvasta. Joten jos et ole nähnyt tätä elokuvaa vielä, niin klikkaa video nyt pois. Lasken kolmeen. Normaalin tapaan. Yksi. Kaksi. Ja kolme. Nyt on sitten myöhäistä. Elokuvan tarina alkaa näin, että Cooley esittää sotaveteraania, joka elää päivästä päivään. Ja se sattuu asuu sitten tuommoisissa huonoissa hotelleissa. Mä en muista, oliko tässä mitään syytä, minkä takia se asuu iltapäivältä hotelleissa, mutta se kumminkin sattuu sitten eräänä iltaan pelastaa erään naisen arjalaiselta veljeskunnalta, joka itse asiassa käyttää sitä naista niin kuin hyväkseen niin kuin tienaamalla sille rahaa, eikä käyttää sitä naista prostituutioon. Ja tämä Cooleyn haamo, sen nimi taisi olla John jotain. Se taisi olla John. Onko täällä takakannessa? John on se etunimi nyt ainakin. Niin se pelastaa sen naisen niiltä arjalaisen veljeskunnan jäseniltä ja se hakkaa ne kaikki ja se tappaa sen yhden niistä sitten ja sitten se, että sä et tiedä yhtään, kelle sä vittuulit tällä kertaa, perkalle viekö Ja se niinku kehottaa sen Johnin, niin sitten lähtee karkuun. Nimittäin arjalainen veljeskunta on hyvin tosissaan kostoaikeessa kostaa sille takaisin. Ja ne itse asiassa sitten kostaa, kun sen veljeskunnan sitten tämä johtaja, joka on Halis-niminen kaveri, täällä kun se näyttelee Dolph Lundgren, niin se haluaa sitten, että Johnin koko perhe täytyy kuolla. Ja se kostaa sitten Johnille sitten tappamalla sen perheen, polttamalla ne elävänä. Ja sitten se saa niinku periaatteessa Johnin sitten syttymään raivosta ja se on huomannut, että nyt tämä on henkilökohtaista ja se lähtee kostaa sitten tuolle Hollisille sitten. Ja se rupeaa käymään kaikki läpi, joka kuuluu sen arjalaisen veljeskuntaan ja sitten kaikki, joka asioi jopa tämän Hollisin kanssa, jopa tämän liikekumppani, joka tässä alkuvassa esittää, toi Vinnie Jones, se käy senkin läpi. Mutta yllätys, yllätys, se ei kuole tässä elokuvassa. Mutta Vinnie Jones, kun päästi ikätä siihen, niin silloin itse asiassa hyvin lyhyt rooli tässä elokuvassa. Se periaatteessa käy niin kuin vähän niin kuin esittäytymässä vaan niin kuin katsojalle ja lähtee pois elokuvasta, joka oli vähän, että helvetin järkeä siinä nyt oli. Et silloin on suurin piirtein varmaan joku 15 minuutin rooli apautunut suurin piirtein. Mutta se oli se typerin tapa, että niin kun ne laittoi Vinnie Jonesin tämän kansikuvalle. Ei helvetti. Parempi olisi ollut tietysti se, että ne olisi laittanut sen normikansikuvan, se mikä oli sillä Puncher Wounds nimellä, niin ne olisi laittanut sen tähän ja laittanut sinne alle. Lukee Puncher Wounds, se on ollut paljon parempi mun mielestä kuin tämä kansikuva, mutta
tämä takakansikuvakin, niin sekin olisi kyllä sopinut pääkansikuvaa, niin kuin suurin piirtein tämä täällä, tämä kuva. Taas on ollut paljon parempi, joo, missä on ollut kaikki kolme näyttelijä. Mutta taas Dolph Lundgren ja Vinnie Jones. Mut joo, Kung Lee Hamon, niin tämä Johnny, se sitten se kiduttaa hetken aikaa Vinnie Jonesia sen aamua ja sitten se päästää sitten sen, lähtee elävänä sitten pois. Ja se periaatteessa aiheuttaa sille Vinnie Jonesin aamulla, että sen, melkein se usein asioita Hollisin kanssa, niin se periaatteessa niin rupeaa piittaa enemmän omasta elämästä kuin taas niin kuin, sen siitä, että se rupeaa suojelemaan tuota Hollisia. Ja sitten tämä Kung Lee Hamon Johnny sitten lähtee sitten lopulliselle kostoretkelle sitten kostaakseen hänen perheensä kuoleman sitten tuolle Hollisille. Ja elokuvan lopussa sitten hoitelee Hollisin joo. Se, että miten, niin nyt tulee paljastus. 1, 2, 3. Nimittäin se katkaisee Hollisilta niskat. Kyllä joo. Sillä lailla Dolph Lundgren kuolee tässä elokuvassa. Mutta lopputaistelukohtaus ja Hollisin ja Johnnyn kohdalla, niin kohtalaisin hyvä. Vähän pitempikin olisi saanut olla, joo. Mutta tykkäsin näkemästä, niin joo, kyllä. Mutta vähän niin kuin tuntui vähän silläkin, että joku Dolph Lundgren olisi niin hirveästi ollut innoissaan tekemässä tätä elokuvaa. Varsinkaan tuo lopputaistelukohtaus. Mutta kyllä on niin huomannut Lundgrenista, että se rupeaa vanheneen, joo. Että ehkä olisi ollut paljon parempi, että se olisi ollut se käskyttäjä niin kuin tuossa arjalaisessa veljeskunnassa ja sitten joku muu olisi perjässä taistellut niin kuin sitten Kung Lee Hamon Johnnya vastaan. Vaikka Lundgren kyllä näytti yrittämänsä joo, mutta se on niin kuin se hitaus, on niin kuin se todiste siinä, siitä se vanhenee. Kyllä. Kyllä. Tää on hyvä, kun täällä takakansi koskuu, että they picked the wrong man to cross. Kyllä. Joo. No, alkoisaa lukea tosi lähellä. Joo, toi on kyllä hyvä heitto, joo, ei siinä. Ja täytyy kyllä sanoa, loistava toiminta-alokuva. Ja jostain mä luin nyt, että jopa Kung Leeta oli kehuttu nimittäin sen näyttelijä ja työskentely tässä elokuvassa. Että aikaisemmin oli morkattu Kung Leeta, että se ei osaa näytellä, että se ei osaa niin kuin draaman näytellä ollenkaan. Tässä elokuvassa osaa kyllä, joo, kyllä. Että se pisti kunnon draamaa elokuvan lopussa. Varsinkin kun tähän Hollis meinaa niin kuin periaatteessa tappaa sen ystävän. Se pyytää mätäkyttää laittaa käsiraudat tolle Johnille, sit kun se Johnny jää elokuvan lopussa kiinni Holliselle ja sen ystävän jää, niin tää Johnny rupeaa vääntää itkua ja sen ystävänsä puolesta, että älä tapa sitä, sä saat mut kiinni ja älä tapa sitä. Mutta sitten piip, 1, 2, 3, paljastus, nimittäin se Hollis tappaa sen ystävän, kyllä. Eikä se Hollisin apulainen puukottaa sen ystävän kuolijaksi vetävänä puukon suoraan niskasta läpi. Kyllä. Joo. Tämän elokuvan takana on itse asiassa viisi elokuvaa tuotantoyhtiö. Grindstone Entertainment Group, Hollywood Media, Bridge ja sitten Pictures Perfect Corporation ja sitten tuttu tuotantoyhtiö Voltage Pictures. Ja mä katson tuon Voltage Picturesin elokuvalistaa, mitä elokuvia se on niin kuin tuottanut matkan varrella tässä näin. Niin aloitetaan vuodesta 2008, niin tuttu Oscar-voittaja The Hurt Locker. Se on heidän tuottama kyllä. Sitten Steven Seagalin A Dangerous Man, voi hemmetti, 2009 vuodelta näitä Seagalin roskaleffoja. Sitten 2010 Val Kilmerin kauhuelokuva, siis A Traveler, joo. No, mä oon nähnyt itse asiassa tuon elokuvan.
2010 The Fizzle Blower, sitten taas Steven Seagalin roskatoimintaa Born to Raise Hell, on hän saakaan paskailua. Sitten Wesley Snipesin Game of Death, se oli kohtalainen. Sitten Matthew McConaughey elokuva The Killer Joe. Ja lista vaan jatkuu ja jatkuu, kyllä. Et siis aika paljon Seagal-leffoja enää on tehnyt, siis esimerkiksi 2011-2012 Maximum Conviction. Toi oli katseltava elokuva jo. Mä katselin ainoastaan sen takia, koska siinä oli myös mukana Steve Austin, eikä siis Stone Cold Steve Austin, niin siksi tuli katseltua se elokuva. Enää hirveesti tuu tänä päivänä katseltua noita Seagalin roskaleffoja sen takia, koska Steven Seagal ei enää se sama Steven Seagal, joka oli niinku niin Nico ja noissa muissa elokuvissa, mitä sieltä tuli. Silloin 80-luvun ja 90-luvun vaiheessa. Joo. Sitten tätä elokuvatuotantoyhtiö tuli Empire State, se on taisi olla sen Dwayne The Rock Johnsonin elokuva. Dallas Buyers Club, jaa, okei, okay. No sekin tuottanut, joo. Ja sitten totta kai taas Steven Seagal. Force of Execution, joka löytyy munkin hyllyssä, joka oli kohtalaisen hyvä. Joo. Et siis ne on tuotanut aika paljon niin kuin hyviä elokuvia, mutta myös aika paljon huonojakin elokuvia. Katsoin, kun paljon sen Steven Seagalin niin kuin nykypäivän roskatoiminta-elokuvia, joo. Kyllä. Jaa, nyt sitten tuo mun suosikohtaus. Se on itse asiassa elokuvan loppukohtaus, missä tämä John, niin se rupeaa yhtäkkiä menee sen Ramboluun. Se ystävänsä avulla, kun se ystävä on itse asiassa sorassa loukkaantunut. Entinen sotilas, joka sitten sen loppukohtaus, se menettää henkensä. Ja se auttaa niin kuin Johnia sitten selviytymään sen loppukohtauksesta. Kun se toimii niinku silleen niinku tarkka-ampujana. Ja tää Johnny sitten ampuu sit niitä rosvoja, joka sen eteen sit tulee, koska se soluttautuu sinne Hollisin alueelle. Ja siinä tulee vähän niinku läitaistelukohtauksikin, joo, jossa vähän niinku kun Lee pääsee vetää vähän niinku martial arts puolta esiin, kyllä joo. Et se on niinku hieno homma. Koko paljon mä tykkään niinku martial arts osuudesta tässä elokuvassa, on aika paljon. Että se oli niinku hieno homma, että Dolph Lundgren niinku näköjään täydensi niin kuin tätä elokuvaa sen sellaisella, että sitä tarvii olla tässä elokuvassa, että katsoo ja tykkää. Nimittäin tämä on Dolph Lundgrenin ohjaama elokuva itse asiassa. Lundgren näyttelee pääpaistelussa ja myös toimii elokuvan ohjaajana, joka oli hyvä asia, joo. Jos vaan Lundgren nyt menisi niin kuin vie kohti parempia toiminta-elokuvia. Mutta niin kuin mä voin sanoa niin kuin tästä eteenpäin, että tämä on yksi loistavimmista niin kuin pienemmän budjetin toiminta-alueesta, että olen nähnyt tämän päivän mennessä, joo. Joo, myös lasken mukaan myös valitettavasti, niin kuin mä tässä vähän sitten sanoin, Steven Seagalin Force of Execution, sen takia, koska ne toimintakohtaukset oli siinä alueessa todella hyviä. Mutta kaikki Steven Seagalin niin kuin nämä suoraan DVD:lle tulleet elokuvat, niin ei ole välttämättä niin hyviä loppupeleissä, mutta ei Force of Execution, siinä oli sitä jotain omasta mielestäni. Se äänipuoli totta kai oli siis se, mitä mä en tämän arvostelussa sanonut ollenkaan, että paljon elokuvan budjetti oli, paljon elokuvan myös box officea. Elokuva ei päässyt box officea sen takia, koska niin tämä tuli suoraan DVD ja Blu-ray-levitykseen, niin joo. Jopa Yhdysvalloissa, jopa täällä Euroopan puolella. Ja elokuvan näyttelijäkaarti, niin sitten kuulin Don Bungren ja Vinnie Jonesin jälkeen, aika paljon tuntemattomia nimiä mulla. Mä en kyllä tiedä noista näyttelystä yhtään mitään, en todellakaan. Hieno homma olisi ollut se tietysti sekin, että jos tähän oltaisiin löytynyt pikkusen vähän tai tuttuja näyttelijöitä, mutta totta kai tietysti tuotantoyhtiö halusi, että elokuvan pystytään tekemään vähän pienemmällä budjetilla ja palkkaamalla pienempiä nimiä tähän elokuvaan, joo.
kaksi ohjaajaa itse asiassa. Ensimmäinen ohjaaja oli siis James Coyne, joka toimi myös tämän elokuvan käsikirjoittajana. Ja mä muistan James Coynein tuosta The Man Thing-elokuvasta, mikä tuli sulla 2015 DVD:lle. Mulla olisi hetken aikaa DVD:llä, mutta mä en sitä vaihtoa, kun ei sitä tule enää niin hienosti katseltua ollenkaan. Siis se oli aika niin kuin siis varmaan puutteessa oleva kauhuelokuva, joo. Siis mä vein sen niin kuin saman tien tota vaihtoon. Se on muistaakseni, että taisi olla puu, joka tappoi ihmisiä, vai mikä se olisi olla, että ihmisen ja puu yhdistymä taisi olla joku semmoinen siinä. Sen takia se elokuvan nimi oli The Man Thing vuodelta 2005. Niin sama kaveri James Coyne toimi siinä elokuvassa näyttelijänä. Taisi varmaan olla käsikirjoittaja sillä elokuvalla. Mutta voin olla kyllä väärässäkin. Joo, Coyne oli yksi elokuvan niin kuin ohjaajista, ja sitten toiseksi ohjaajaksi tuli Giorgio Serafini, joo, tämmöiset ohjas tämän elokuvan, joo. Tulee sitten mun tähtiarvio. Mä annan tällaiseen 3,5 tähtiä. Tää nyt ei ollut mikään niin kuin siis tajunnan reettävä tontelko, ei todellakaan, mutta oli sen verran viihdyttävä, että minä ainakin dikkasin tästä elokuvasta, vaikka en uskalla antaa tälle yleistä 5 tähteä, mutta tämä ei ole nimittäin sitä ansainnut todellakaan. Jos haluaa päästä siihen 5 tähteestä, marshals-toimintaa pitää olla koko aika alusta loppuun saakka. Vähän niin kuin Mortal Kombat, joo, mutta missäkään vaiheessa mä saan sen uuden Mortal Kombat, se on vähän niin kysymysmerkki mulle. Mitä harmonta aavistusta, koska julkaistaan täällä Suomessa, ei mitään harmonta aavistusta. Mutta joo. Painakaa tykkäsnappulla, jos tykkäsit tästä arvostusta tai painokaa peukkua vaalassa sitten tykänneet. Päätös tämän katsoja ja nähdään sitten jälleen ensi maanantaina uuden arvostun kerran, se on moro.